tuolla toisella puolella sitten Simo Valakari, tosiaan vähän kokeneempi, 48 vuotta on hänellä ikä, ja näin lähtee tämän päivän matsi käyntiin. Ja edelleen pystytään tuota tilannetta siitä rakentelemaan. Hyvä juoksupaikka, ja nyt tulee sitten jo vetopaikka, tulee, kun sieltä myöskin veto tulee, mutta Ward torjuu. Hyvä tilanne siinä kuitenkin oli, välittömästi Santeri Haarala pääsi laukomaan, mutta Nissilän kulma siitä lähtee, tulee hyvin sinne keskelle ja sitten soi pilli ennen kuin pallotolpan kautta pusketaan sisään. Tästä ei kuitenkaan maalia hyväksytä, vaan vapaa potkulla jatketaan. Hämäläinen näkee siellä tätä antamassa. Sen olla kaksi kättä siinä pystyssä ja sen jälkeen se lähtee, menee kovasti sinne taakse. Hyvin haettiin sieltä puskupaikkaa kyllä tuossa äskeisessä paikassa Hernandezille ja tilanne jatkuu edelleenkin. Mattila. Mattila pistää keskityspallon sinne alueelle. Nyt on paikka IFK:lla ja ylärimaa vetää Entrena. Avo paikka suurin piirtein tehdä tämän ottelun avausmaali, mutta ylärimaan vasuri vetää tuon pallon ja siitä sitten tuonne päätyy katsomaan ja 0-0 taululla edelleen säilyy Granadan kakkosjoukkuessa. Jakubin vapaapotku lähtee. Puskupaikka ja siitä Popovic. Uso pistää juoksupalloa kärkeen. Haarala laukoo. Ward torjuu. No nyt oli sitten Kupsillakin paikka ja jatkolaukauksen vetää korkeuksiin. Nissilä kuitenkin pallon kanssa nostamassa nyt hyökkäystä. Väyrynen. Väyrynen tulee alueelle laukoon, mutta laukaus menee 5 metriä oikealta ohi. Ja tilanteesta seurauksena maalipotku. Matala pallo sinne alueelle ja kääntötilanne tulee, paine edelleenkin jatkuu. Nyt haetaan sitä uutta paikkaa ja siitä lähtee tolppaan! Tolppaan menee Karillon veto. Nyt on nuo tolpat tasassa. Toinen tolppa ja toinen ylärima. Ahadi uudelleen. Menettää kuitenkin pallon ja nyt olisi Kupsilla vielä viime hetken tilaisuus tehdä tässä jaksolla pahojaan. Laukaus tulee, mutta IFK hyökkäys, uutta jälleen kääntää siitä laittaa, Mattila nousseena hyökkäyksen kärkeen, pistää keskityspalloa, Kamara yrittää kääntää takaa, Ahadille tulossa paikka, Ahadi ei pääse laukomaan, ei pääse Danwoodikaan, vaan pääsee sittenkin, mutta nyt on Raitvilta aivan loistavaa, Maakinen torjunta ja HIFK:lle kulmapotku. Pitkän Kups-jakson jälkeen HIFK saa yhden hyökkäyksen aikaiseksi ja millainen siitä tuleekaan. Siellä näyttäisi jo Kupsin penkillä keltapaitaa olevan, joten kohta on kuopiolaisilta nähtävästi tulossa sitten pelaajavaihtoa, kun jälleen tullaan. Ja nyt haetaan sitten se Väyryselle sitä paikkaa ja siinä se tulee, mutta siinäkö se oli se Väyrysen paikka, jota tuo mies jo lupaili ja nyt tulee sitten vaihto. Udo tulee välittömästi tuo hyvin tuonne alueelle palloa, kääntää taaksepäin. Nyt on Kupsilla jälleen hyvännäköistä hyökkäystä, Nissilä pääsee keskittämään ja puskupallo ja on jälleen kerran ylärima. Sehän on nyt sitten tänään nuo rimat näköjään muotia tässä pelissä. Ja kyllä on ollut tehokas kentälle tulo Udohille tästä tilanteesta pallo ylärimaan ja maalipotku loppua lopuksi sitten. Väyrynen ei kuitenkaan saa tuosta tilanteesta oikein valmista aikaiseksi. Ja loppuun se Haaralalle tuo pallo tuosta ajautuu. Väyrynen laittaa Hämäläinen. Hämäläinen kääntää maalille ja voi voi kun on lähellä. Jälleen kerran siinä on paikka. Tällä kertaa Santeri Haaralalla. Tällä lukemilla, tasapelin lukemilla Kups nousisi tasapisteisiin HJK:n kanssa. Vielä jos maalin tekisin, niin sitten se menisi jopa johtoon, mutta katsotaan nyt, kun tulee hyvä veto kaukaa Jakubilta, mutta menee oikealta ohitse kuitenkin tuo veto. Jälleen Popovic. Pystyyn haetaan jälleen Udohia ja Udoh pääsee pienestä kulmasta laukomaan, mutta sivuverkkoon. Hämäläinen ykkösellä välittömästi keskityspalloa sinne maaliryhmälle. Udoh pääsee puskemaan. Tämä puskee yli maalin. Jälleen kerran tämä mies pahojaan siellä tekemässä, yrittämässä palloa pistää maaliin. Nigerialaisella ikää 24 vuotta ja 3 kertaa hän on tällä kaudella maalin teossa onnistunut. 2 minuuttia lisäaikaa jo pelattu. Nyt pelataan jo lisäaikaa. Ja nyt sitten Hämäläinen
puhaltaa pilliinsä tämän ottelun päättyneeksi. Ja 0-0 ovat loppulukemat tänään täällä Kuopiossa.